Morjensta. Ja hyvää perjantai-päivää kaikille. Erityisesti naisihmeisille. Kaikille naisille. Hyvää naisten päivää heti tähän videon alkuun. Teitä on tosi paljon tullut tänne minunkin kanavalle nyt, niin minä kyllä teille toivottelen semmoista. Viettäkehän oikein mukava perjantai-päivä naisten päivänä. Toivottavasti ne teidän miespuoliset kumppanit tai sitten voi olla toisenlainen niin, tai toinen kumppani, voi olla naisilla nainen, niin en minä sitä sano tänä päivänä mahdollista. Ja toivottavasti ne hellii teitä ja tuovat lahjuksia. Itse en ole ainakaan asia ettei vielä mitään tehnyt, mutta saapi nähdä. Minä kyllä eilen vähän jo ennakkoon tein, että ostin pizzan. Mutta saapi nähdä, että tuoko tänään jotain tai vienkö. Aika näyttää. Töissähän sitä ollaan. Ja tässä sattui sulle sopiva tauko nytten. Ajattelin teille pienen videon kuvata. Illasta tullaa varmaan taas ihan kiitos kysymästä, niin ihan kohtalaista kontenttia saattaa olla luvassa. Kahtokehan illallakin videoita. Tai huumeaamuna, en tiedä kerkinkö tänään tekemään kaikkea, mutta varmaan tulee ihan mielenkiintoista kontenttia taas. Oli kyllä ne helikopterilento ja nekki oli kyllä tosi mukavaa. Ja sitten se Varjoliito. Se oli kans ihan siistiä. Te kannattaa käydä kokeilemassa, jos vaan ootte tahkolla. Tai varmaan muuallakin Suomessa onnistuu päin, kun kysyy vaan sieltä. Mutta oli kyllä siistiä. Se on niinku viikonloppukin sitten aluillaan tuossa. Muutaman tunnin piästä. Mutta ei kai siinä mitään. Minä jatkan töitä, niin palataan uusilla videoilla ja minun puolesta morjensta.